No Juha ei ollut mikään tavallinen tyyppi sillä tavalla, että hän ei käynyt töissä eikä opiskellut. Hänellä ei ollut harrastuksia, mutta aina johonkin hän aikansa käytti. Kerran hän huikkasi mulle, että valtion arvo mitataan sillä, kuinka se kohtelee heikoimpia kansalaisia. Ja perään hän huusi, Nelson Mandela sanoi niin. Joten mä aloin selvittämään, mitä Juha ajallaan tekee. Mä halusin tutustua. Juha halusi olla suurmies, niin kuin Mandela. Valtiopetoksen tekijä. Niin, 26 vuotta vankilassa, rauhanneuvottelija. Mutta siis kai se oikeasti usko heikompien arvoon. Kai Juha oikeasti yritti olla helposti lähestyttävä samalla tasolla muiden kanssa, niin kuin syrjäytyneiden ja semmoista. Kai sillä tavalla, että hänellä olisi niin kuin aina aikaa auttaa, ettei koskaan tulisi tärkeämpää tekemistä kuin tarttua hetkeen, olla ihmisten kanssa, ruohonjuuritasolla. Juha vaan hengaili ja se vaan oli. Se auttoi yhtä muutossa, auttoi toista selviämään. Niin ja helvetin paljonhan neuvoo ihmisiä netissä. Sieltä löytyy aina pulassa olevia, se on varma. Mutta niin kuin Juhalla oli aina aikaa kertoa tästä kaikesta mulle. Mä halusin kuulla, koska totta puhuen mä olin aika hukassa. Siis koska mulla oli huolia asioista, mille mä en voinut mitään. Nälänhädät, sodat, ilmastonmuutos. Huolia asioista, mihin mä pystyin vaikka äänestämällä vaikuttamaan. Huolia naapureiden hyvinvoinnista kaikkien näiden huolien keskellä. Ja huoli siitä, että mulla ei ole voimia huolehtia tästä kaikesta. Onneksi joku sentään kuunteli.